Mun taidot on pitkälti kehittynyt sen työuran kautta, mistä mä aloitin. Mä oon tehnyt töitä niin monessa paikassa, mitä ei monikaan usko. Että siitä on ollut mun mielestä se etu tässä alassa, että mä oon nähnyt niin paljon erilaisia ihmisiä ja ammatteja, mikä sit auttaa myös tuossa ohjelmistopuolella. Mä lähdin etsimään in-house-paikkaa suunnittelijalle, pääsin kehittämään yhtä applikaatiota. MeetFrankiin mä törmäsin LinkedIn keskustelussa. Päädyin sitten kokeilemaan sitä ja lisäsin sinne profiilin, mikä oli mun mielestä simppeliä, että sinne vaan kirjoitteli omat skillsit, nimet ja palkkatoiveen ja sen jälkeen tuntui, että sieltä vaan tupsahtelee ilmoituksia. Anonyymi profiili tavallaan teki siitä helpompaa siitä ohjelman käyttöönotosta ja aloittamisesta. Fondion oikeastaan oli sellainen, että kun se link kuului sieltä applikaatiosta, avasin sen yrityksen esittelyn ja se oli oikeastaan sillä sekunnilla, että mä haluun tonne töihin. MeetFrank tekee mun mielestä työnhausta niin kuin automaattista. Mun työssä se ongelman ratkaisu on se, mikä pitää niin kuin kipinän yllä. Ne ongelmat on niin monimutkaisia ja niin monitahoisia. Välillä tuntuu, että pää räjähtää. Ja se on oikeastaan se suola siinä, koska pääset ratkoon sellaisia ongelmia. Ja sitten kun sä löydät sen ratkaisun, niin siitä tulee aina se voittoelämys.